No niin, morjes morjes ja täytyy kyllä ihan ensimmäiseksi sanoa, että kävi äärimmäisen hyvä tuuri. Veikkauksella oli jonkinlainen virus koneissa ja sen takia viime viikon video jäi teiltä näkemättä. Mutta niin kuin näette, niin viime viikon videossa me ainakin promottiin meidän Movember-retkeä ja se on alkanut ja pakko kyllä sanoa, että sä näytät ihan tuolta. Tiedätkö tämän Asterixin ja Obelixin, niin valitettavasti sieltä Obelixin. Okei, no mutta se on ihan kohteliaisuus. Käykää googlamassa varsinkin sitä elokuvasysteemiä. No. Tietysti pakki ei ole ihan niin iso kuin Obelixilla, mutta... Vielä. joo, mutta ei näkynyt vihjeet eikä viikset viime viikolla. Monta sulla oli oikein? 6. No mulla oli 6. Niin, ja mulla oli 5. Tämä kävi tuuri. Tai itse asiassa huono tuuri, koska musta tuntuu, että teistä moni nykyään pelaa silleen just päinvastoin, mitä me sanotaan. Niin olisi voinut tulla rahaa aika hyvin. Alright, mutta ei mitään, hei, kisa jatkuu. Nyt Zorroka ei tarvitse enää huolehtia siitä ekasta 7 oikeasti, että onneksi huonoin tippuu pois. Nyt Zorrolla on 5, on huonoin, mulla 6 ja ero on 2 meikäläisellä, eli mä johan. Mutta matka on vielä pitkä. Sen verran pitää tietysti muistuttaa, että tällä viikolla voi olla jopa 400 tonnia lisäfyrkkaa vakiossa, koska jokaiseen toteutuneeseen voittoluokkaan lyödään 100 tonnia päälle, eli nyt vaan kannattaa katsoa ensinnäkin tietysti meidän vihjeet ja kuunnella ne hyvin tarkkaan ja sitten lyödä ne omalle kupongille. Ja jotenkin mulla on semmoinen kutina takalistossa, että muuri vielä tällä viikolla voittaa. Tiedätkö miksi? No mulla on vaan semmoinen takalista. No mutta ei mitään. Tämä oli vanha vitsi. Ylläri. Ylläri tulee kohteesta 1. Valioliigaa, Arsenal, Fulham. Mä heitän tähän aikamoisen yllätyksen, eli vierasvoiton. Arsenal, okei, on suosikki ja on ihan ylivoimainen suosikki tässä pelissä, mutta peli ei ole vaan viime aikoina kulkenut ja tulokset on ollut aika heikkoja. Okei, pelaa koko ajan mestarien liigaa. Mutta Fulham aloitti kauden loistavasti. Nyt siellä on pari aika katkeraakin pistemenetystä, kun yliajalla menettänyt voittonsa ja pisteensä. Mutta Fulham, ne on loistavassa vireessä ja mä luotan siihen, että tulee tässä Lontoon paikallispelissä yllättämään Arsenalin. Meikäläisen ylläri ja ylläri ristiä käytetään kohteessa, jossa pelaa vastakkain Southampton ja Swansea. Kotijoukkue Southampton on aikaisemminkin ollut meikäläisen listoilla ja sääliksi käy joukkuetta, koska joukkueella on äärimmäisen hyvä ilme koko aika. Peräpää vähän tietysti vuotaa liikaa, jonka takia pisteet ei ole kertynyt kauhean paljon. Vierasjoukkue Swansea sitten taas aloitti kauden aivan huikeasti ja oli ihan siellä piikkipaikan läheisyydessä. Laudrup sai jengin pelaamaan näköistään fudista, mutta nyt on tietysti, mikä on ihan ymmärrettävää, niin vähän toi alku kliimaksi kadonnut johonkin ja pelit ei ole enää mennyt samalla tavalla. Mä uskon, että Southampton tulee raapimaan tästä tasurin ja kasvattaa pistepottia ja Swansin alamäki jatkuu entisestä. Sitten varmoihin. Varma tulee kohteesta 2, eli Reading Norwich. Ja tähän mä otan pommin varman tasapelin. Reading on vielä 9 pelin jälkeen ilman voittoa ja siellä on 5 tasapeliä, jotka on nyt tullut tässä viime kierrokselle. Eli voisi Readingia sanoa tämmöiseksi tasapelikoneeksi tällä hetkellä. Norwich pelannut hyvin viime aikoina, ottanut pari aika hyvää voittoa ja okei, ainakin muut yllättäneet, että mun papereissa Norwich on ihan selkeä putoaja, mutta pelannut nyt pirteesti. Mutta ei, Norwich ei ole kuitenkaan niin hyvä joukkue, että hakisi nyt vieraskentältä voiton. Reading taas ei vaan ole yksinkertaisesti semmoisessa iskussa, että tulisi edes se kauden eka voitto, joten aika luonnollista laittaa sitten ristikupongille, joten kohde 2, varma tasapeli. Meikäläisen saletti tulee kohteesta 11, jos pelaa vastakkain Blackburn ja Birmingham. Blackburnhän on saanut uuden valmentajan ja valmentaja tulee Norjan maata, eli Henning Berg. Tai Henning Berg ensimmäinen kotiottelu. Ja niin kuin Zorro on monta kertaa yrittänyt käyttää tätä ja aina vetänyt tähän vanhaan väsyneeseen, että kun valmentaja tulee, se muuttaa ilmettä. Mä ihmettelinkin, ettei sillä tällä viikolla ollut tää listalla. Meikäläinenpä ottikin tän ja laitetaan se varmaksi ykköseksi. Eli Blackburnin ilme on muuttunut. Ihan niin kuin Zorro on sanonut uuden valmentajan myötä, ja silloin yleensä tulee aina voitto. Eli siinä oli ne perustelut. Hyvin, sä oot kuunnellut mua. Kyllä, mä kuuntelen ja äärimmäisenä. Kannattaako se vaan, mutta... Joo. Hei, ei mitään muuta. Hei, käykää googlaamassa Asterix Obelix
ja katsokaa se Obelix, mun mielestä varsinkin se elokuvan versio on ihan kuin Zorro. Ja sitten tietysti meikäläisellä voi käydä sponsoroimassa Movemberin sivulla. Sama juttu, mutta ihan tarkkaan kun katsotte siitä kamerasta, niin näkee, että täällä on aika harmaata tulee jo Mikulilla. Ikää tulee sen verran. No niin, ei mitään. Mä värjään ensi viikoksi. Ensi viikkoon, moi.